Haavoittumattomuus estää strategiaa toteutumasta. Katso miksi. Strategian toimeenpano on muuten vaativa homma. Sillä haetaan muutosta nykytilaan. Ja kun suuntaa muutetaan, tarvitaan vipuvoimaa. Mitä enemmän vääntäjiä, sitä vahvempi käännös. Mutta vipuvoimaa ei tule, jos tiimiltä puuttuu luottamusta. Testaa luottamuksen taso. Muutamalla kysymyksellä pääset jo alkuun. Vedetäänkö paksunahkaisen roolia eikä koskaan paljasteta heikkouksia? Myönnetäänkö virheitä? Pyydetäänkö anteeksi? Ja tunnetaanko toisten yksityisasioita? Mistä luottamus syntyy? Vahva tiimi muodostuu, kun myönnetään oma haavoittuvuus. Silloin pomo näyttää esimerkkiä ja myöntää omat heikkoutensa. Tiimissä pyydetään ja annetaan apua, ei lytätä epäonnistumisista, ollaan avoimia eikä käytetä kyynärpäitä. Ensin luottamus, sitten strategia. Tässä järjestyksessä.